No niin, morjesta. Nyt laitetaan piste tähän niin sanottu porukkalukko hässäkkään, tai onko tää community lokki vai mikä on. Internetistä löytyy vielä ihmisiä, jotka ei ymmärtänyt tätä porukkalukko-järjestelmää. Eli ihmiset luulivat, että tämä on insinöörin taidennäyte ja ei toimi. Mutta hei, ajatelkaa, poistatte esimerkiksi tämän lukon. Tämä tappi menee pois ja tämä tappi tippuu alas. Lukko auki. Sama juttu, poista tämän, tappi menee toiseen suuntaan, tippuu. Alhaalta poista tämän lukon, tämä tappi tippuu ja pikkutappi lentää pois ja iso tappi lentää ylös. Onnistuu. Joka ikinen avain aukaisee tämän lukon yksinään. Ja mikä tässä on järkevintä ja parasta? Jos tämä kaveri ottaa loparit, niin sen tilalle tämä lukko laitetaan tähän päälle. Tai uusi kaveri ostaa oman lukon ja tulee tähän varastokimppaan esimerkiksi porukassa. Tämä on täydellinen lukkojärjestelmä ja jotkut ei vieläkään vaan 2025 sitä ymmärrä. No niin, morjesta. On tullut kommentteja, että 18 ja 15 ei aukaise ollenkaan tätä lukkoa, koska tämä luiska ei pääse nousemaan ylös tämän takia. Hei, entä jos tätä tappia pyöräyttää vastapäivään tai myötäpäivään? Eikös tämä silloin tule tähän näkyviin ja pääse tästä ohi? Jos ei vieläkään mahu, niin tätä luiskatappiahan voi siirtää puoleen tai toiseen, jolloin tämä lättärauta pystyy helposti nousemaan ylöspäin. Mihin tätä lukkoa käytetään, en tiedä, mutta on paljon teorioita ja on kommentteja osakkuusjutuista ja tämmöisestä, mutta se voidaan käydä pitemmässä videossa kanavalla. Tilatkaa, tulkaa kahtomaan. Niin tähän juttuun ja tähän vatvomiseen tehdäänpä ihan kunnon selvitys. Eli tosiaan, niin tämähän on internetissä liikkuva kuva, ei todellakaan minun juttuja. Ja lähinnä tää oli vaan sen takia, että tää oli jännä puzzle, tämmönen niin sanottu maalaisjärki ja selvän logiikan ymmärtämistehtävä. Oli erittäin selkeä minulle, mutta hirveän monelle ei. Hei, mutta nyt mihin tätä käytetään ja miksi tämä on olemassa? Varmaan vähän järkevämpikin juttuja olisi. Niin, eli on vähän kattonut nettiä, selannut ja katsonut, että mikä tää homman nimi on. Niin tosiaan tämä on esimerkki monilukkomekanismista, jota käytetään tilanteessa, jossa useilla eri tahoilla on oltava pääsy tiettyyn kohteeseen, mutta ilman, että yksi henkilö voisi jakaa pääsyoikeutta eteenpäin hallitsemattomasti. Miksi ei vain yksi lukko ja monta avainta? Tätä on kysytty monta kertaa. Miksei yksi lukko ja monta avainta? Jos käytössä olisi yksi lukko ja monta avainta, ei vastuullisuutta. Kukaan ei tietäisi, kuka avaisi portin, koska jokainen avaimen haltija voisi käyttää samaa lukkoa. Joo. Turvallisuusriski. Jos yksi avain katoaisi tai joutuisi väärin käsin, koko järjestelmä vaarantuisi ja lukko pitäisi vaihtaa sekä kaikki avaimet jakaa uudelleen. Tätä on sanonut kommenteissakin monta kertaa, että entäs jos avaimen omistajat ja lukon omistajat ja sisäänpääsyn oikeutut ihmiset on ympäri maailmaa tai ei tavoitettavissa, ei toisilleen tuttuja. Eli tää, niin kuin puhutaan tosiaan, että on joku osakkuus jostakin. Hallinnan menetys. Jos organisaatioiden jäsenet muuttuvat, täytyisi avaimia luovuttaa uusille henkilöille ja kerätä vanhoilta, mikä voisi olla hankala. Sama juttu. Kuka soittaa kenellekin, jos ei ole yhteistietoja. Miksi monilukkomekanismi on parempi? Tässä mekanismissa jokainen taho käyttää omaa lukkoaan. Ja portti voidaan avata vain, jos vähintään yksi asianmukainen henkilö on paikalla ja avaa oman lukkonsa. Tämä tarjoaa seuraavat jutut. Selkeyden vastuukysymyksissä. Näkee suoraan, kuka avasi mekanismin. Eli jos siellä tapahtuu jotakin häsmäkkää tuon lukon takana, jos yksikään lukko puuttuu, niin siltähän sitä lähdetään kysymään. Joustavuus. Uusien käyttäjien lisääminen tai poistaminen on helppoa. Lisätään tai poistetaan vain yksi lukko ilman, että muiden käyttäjien tarvitsee vaihtaa avaimia. Kyllä, jokaisen mekanismin, esimerkiksi tänne yläpuolelle, missä on 2 lukkoa tällä hetkellä, voi lisätä vastaavan tapin kuin täällä alhaalla, missä on
vetoliuska ja taas on 1 tai 2 lisää mahdollista lisätä. Joo. Sitten on parempaa turvallisuutta. Jos jonkun avain katoaa, vain yksi lukko tarvitsee vaihtaa, ei koko järjestelmää. Totta. Missä tätä käytetään? Tämä on se pointti, mitä tässä on kysytty, että mitä hittoa tämmöistä tehdään, että miksi tätä käytetään. Niin tällaisia järjestelmiä käytetään rakennustyömailla. Eri urakoitsijan pääsy samoihin työmaa-alueisiin on turvattu tällä esimerkiksi. Teollisuuslaitoksissa sähkökaapit, konehuoneet ja vaaralliset tilat. Maatiloilla ja yksityisalueilla estetään luvaton pääsy, mutta annetaan käyttöoikeus useille omistajille ja työntekijöille. Eli summa summarum, tämä on yksinkertainen, mutta tehokas tapa hallita pääsyoikeuksia ilman monimutkaisia elektronisia järjestelmiä. No niin, nyt päästään seuraavaan aiheeseen, että millä näitä voisi korvata? Näillähän on puhuttu, että tosiaan voisi korvata biometrisillä tunnisteilla ja tämmöisillä vastaavilla. Ja onkin kirjoitettu näin internetin syövereihin, että tällaisia järjestelmiä käytetään useilla aloilla mahdollisuuksien mukaan. Ne on korvattu biometriikalla tai yksilöllisillä avainkorteilla, sillä niissä ei ole rajoituksia. Pääsyoikeuksien määrälle ne voivat yleensä myös tallentaa pääsytiedot. Näitä analogisia mekanismeja käytetään yhä esimerkiksi sähkökaupassa. Joo, tää on se sama juttu. Kyllä, eli joo. Tää oli täysin sama juttu. Mut joo, tosiaan. Sitten oli se, että miksi ei voi olla numerokoodilla nuo lukot. Niin tässä on selvitetty se, että jos käytössä on numerolukko, kuka tahansa koodin oppinut voi avata sen. Kun lukko on auki, ei ole ilmeistä, keneltä koodi on saatu. Monilukkomekanismin avulla on heti selvää, mikä lukko avattiin ja kuka on vastuussa luvattomasta pääsystä. Joo, kyllä. Mutta tosiaan minä halusin sen ensimmäisen short-videon tehdä sen takia, että tosiaan nämä on tämmöisiä mukavia ongelmanratkaisutehtäviä. Että tosiaan, että tuo näyttää ihan kauhealta sytökseltä, että niin kuin joku on muun muassa maininnut, että onko tämä videopeli, kerää kaikki 6 avainta, avaa lukot ja kukista viimeinen vihollinen. Mutta ei, tosiaan tämä on semmoinen mukava aivojumppa, että jotkut tämän näkee heti näkee, että totta kai toimii erittäin hyvin ja joillekin se tuottaa hirveästi pinnistelyä. Niin näitä kun tämmöisiä pikkusia pulmatehtäviä tutkii ja katsoo, niin jopa alkaa aivoissa hyrrää ja tulee uusia connectionia tuonne aivoon ja alkaa taas mieli virkistymään. Mutta ei mitään. Eiköhän tää nyt ole tällä kertaa selvitetty, että tosiaan en ole ikinä nähnyt tämmöistä oikeassa elämässä. Kulkukortit, biometriikka, numerokoodit on aika pitkälti korvannut tämmöiset, mutta todennäköisesti näitä jossakin syrjäkylillä mennään jostakin portista jonnekin kaivokselle, vapautetaan joku työkalu, esimerkiksi tuossa voisi olla jonkun kärrin aisa, mikä otetaan. Niin kun kärri on hävinnyt, lukkomekanismi on tuossa, niin kaiken järjen mukaan se pitäisi tietää, kuka se on se kärri ottanut. Mut mikä estää muuten itse asiassa laittamasta sen viimeisen käyttäjän takaisin se oma avaimensa tuohon ja siitä puuttuu vaan se kärri, mutta kaikki lukot on paikalla. Kukaan ei tiedä. Mutta tämmönen, hei. Simsalabim, tämmösiä on. Ja sillä siisti. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Palataan.